Strategiasta tulee elävä vasta sitten, kun ihmiset organisaatiossa on ymmärtänyt, miten se konkreettisesti vaikuttaa osaan heidän työtavoistaan. Strategian toimeenpano vaatii suunnan kääntämistä. Johto kääntyy ensin ja muiden pitää ymmärtää, mitä heidän on päivitettävä työtavoissaan. Pienryhmä on tärkeä suunnan muutoksessa. Jokaisen pienryhmän on uudistettava joku työtapa, muuten ei suunta käänny. Tässä pienryhmä pohtii, miten se saa toimintatapansa kääntymään ja siten toteuttaisi strategian omassa työssään. Ihmiset motivoituvat siitä, että itse tunnistavat ne työtavat, jotka eivät enää ole riittävän hyviä. Sitten he kehittävät uudet, paremmat työtavat tilalle. Esimerkkejä työtavoista. Käytämme suurasiakasmalliamme, tapaamme enemmän asiakkaiden ylintä johtoa, tarkistamme, ratkaistiinko asiakkaan ongelma todella, esittelemme myyntitarinassamme koko tarjoamamme, emme vain yhden osan, vastaamme minuutissa, rohkaisemme omaan päätöksentekoon, johdamme nopeammin online-järjestelmällä, emmekä manuaalisilla PowerPointeilla tai Exceleillä. Työtapojen rinnakkainen uudistaminen pienryhmissä on oikotie strategian toimeenpanoon. Purkaminen konkretiaan on hyvin tärkeää.